Ripet Films toivottaa hyvää huomenta ja nyt kun ollaan kesälomilla, niin käytetään nyt tääkin aika hyödys, eli käydään nyt aina pari tankkia sahaamassa sitten raivurilla, että niin saadaan näitä taimikoita sitten perkattua. Tässä olisi nyt tämän kesän kohde. Tämä ei ole nyt ehkä ihan niin paha, mitä se viimevuotinen kohde. Täälläkin on koivu kyllä tullut kyllä isoisia. Mutta mä veikkaan, että tää taitaa olla vähän nopeampi tehdä, mitä toi viimevuotinen. Eli täältä nyt noin männyt pääsee paremmin pelastaa. Ja sitten kyllä täytyy sanoa, että on tää pajun kasvu, niin on tää kova, että niitä se... Tää nyt oli viime kesänä, että tätä ei vielä ei keritty niittää, niin tässä on jo kohta 2-metrinen pajukko, että niin kyllä se tuossa paju lähtee kasvaan kovasti. Ei muuta, pistetään saha soimaan ja otetaan sitten pätkä, tai kun saadaan tää kohta tehtyä, että minkä näköinen tästä tuli. Huomenta! Tässä on nyt semmonen 4 tankkia keritty sahaan. Tässä nyt jonkun verran saatu aikaisessa. Tässä on nyt... Tää on vähän semmonen kaksijakoinen alue, eli tässä on nyt... Tossa menee oja ja tässä nyt näyttää, että perkattavaa nyt on jonkun verran ja sitten mä otan tuolta keskemmältä yhden toisen videon, niin siellä taas sitten nähdään, että niin kuinka heikkoa toi maanpohja voi olla. Ollaan sitten vähän tässä toisella kohtaa, eli tää alue mitä nyt perkataan, niin olisikohan tää joku 4 tai 15 vuonna, kun tää on istutettu. Eli nyt kun tähän kohtaan pääsee, niin tää on kyllä hyvin joutuisaa perkattavaa ja sitten tässä nyt näkee sitten, että niin on tää karua tää mettän pohja, että niin sitten se, sitä mä ihmettelin, että niin täällä ei oikeastaan ole leppää. Sitä on ihan muutama ollut, että sitä on tosi vähän, että niin sitä mä tänne ajattelin jättää, että niin ja sitten tehdään semmoista, että jätetään noita parempia koivuja ja jätetään tänne sitten pystyyn. Sitten sellainen, että tää 2 tankkia, niin tää on ollut ihan sellainen hyvä määrä näin kesällä, että kun tässä ei nyt mitenkään semmoinen ammattilainen olla ja se 2 tankkia jaksaa kevyesti sahata ja sitähän sitten ajattelee, että no se on vaan 2 tankkia, mutta jos täällä on, niin kuin on 10 päivää, niin se onkin jo sitten 20 tankkia ja mun mielestä se on jo aika paljon. 2 tankkia, mitä tänään nyt on sahattu, niin sillä päästiin nyt joku semmonen 10 kertaa 50 metriä. Katsotaan nyt, jos kun zoomataan, että niin en nyt ihan tonne männylle asti ei päässy. Tää ojan kohta, että kun se nyt oli tuommoista koivikkoa on, niin ja tuolla, niin kyllä siinä vaan sitä bensaa palaa ja kyllä se kova työ sitä on siinä perkata, mutta niin mutta kyllä sieltä nyt on noita mäntyjä nyt kumminkin saatu esille ja ei tää nyt niin paha on, mitä se mun ensimmäinen video on, mikä on se myöhästynyt taimikohoito, niin tämähän on jo lastenleikkiä siihen verrattuna. Sitä sitten moni ajattelee, että niin, eikö tämänkin alueen nyt olisi voinut ottaa keväällä taikka syksyllä, kun ei ole lehteä puussa, että noita taimia tuolta helpommin löytäisi, mutta niin
Nyt täytyy kyllä sanoa, että kun tässä on niinku kahtena kesänä käynyt tekemässä tämmöistä kesäperkuuta, niin kyllä siihen silmä harjaantuu kyllä sitten tosi nopeasti, että niin sieltä rupeaa hyvinkin pieniä taimia löytää. Ja nyt on se hyvä puoli, että ei ole hirveän kuuma, ei ole niin kuuma kuin viime kesänä, että tuossa parisakympissä on, niin kyllä täällä nyt jaksaa ihan sen pari tankkia jaksaa kyllä tehdä. Sitten nämä ojapenkat, niin nämä on oikein tosi mielenkiintoisia, että niin siinä on tommonen oikein kunnon pajukko ja sitä kun sieltä sitten niittää pois, niin ihme kyllä sieltä tommosia mäntyjä sitten vielä löytääkin, että kyllä siihen tosiaan se silmä harjaantuu, kun tätä vaan nyt tässä tekee ja kyllähän tää hidastahan tää on, enkä ole, en ole ammattilainen tässä hommassa, että niin mennään nyt sitten ajan kanssa, mutta että niin kyllä kun sen kaksi tankkia nyt päivälle sahaa, niin ihan hyvä, hyvin isoja alueita tässä on saatu kumminkin tehtyä ja on siinä vielä tekemätöntäkin, mutta niin jos nyt saa tämän syksyn aikana tämän tehtyä, niin se on hyvä. Nyt vähän näkee, että minkälainen tästä nyt on tullut. Siinä on nyt joissain kohdissa nyt on aika tiheästikin, että niin siinä on varmaan semmoinen vähän yli metri on puitten väli. Mä sitä ajattelin, kun mä nyt tarpeisin tekee, että niin mä tekisin tän nyt tämmöses vähän tihees ja jättäisin nää puut mitä tässä on. Ja sitten toivotaan, että seuraavalla kertaa kun niin saadaan sitten jossain vaiheessa se moto tänne, niin täällä olisi jo jotain kerättävää. On niitä täälläkin näitä tämmösiä monilatvasia puita. Sitten vaikka tää alue on nyt tämmönen karuhkoon puoleinen, niin tossakin on mänty, että siinä on 50 senttiä niin kumminkin niin pituuskasvua, että se on tosi hyvin ja tossa on toinen samanlainen, että tääkin mänty on jonkun 2,5 metriä, että niin kyllä se pituutta on hyvin ottanut ja tonnekin kun vielä zoomataan, niin tuollakin on tommonen hyvin kasvanut puu. Nyt on elokuun puoliväli ja tältä kohdaltahan tää video nyt aloitettiin ja että sitä nyt tuli. Mä jätin sinne nyt aika isoja koivuja on jätetty, että niitä on nyt vähän erilainen, mitä toi viime kesän taimikko. Vaikka tästä ei nyt ole paljon pidempi matka siihen toiseen ja maaperä on suurin piirtein samanlaista, mutta niin näköjään ne täällä mettässä vähän noi kuviot on erilaisia ja sitten kyllä tuossa huomasin nyt, kun ajoin tuosta ohitte, että niin olihan sinne nyt tietenkin jäänyt sitten semmosia aika tiheitäkin kohtia, että niin no niitähän voi sitten käydä perkaamassa, että se ei nyt haittaa, että jos nyt vähän on tullut tiheä, sen kanssa pystyy elämään, mutta jos tulee liian harva, niin sitä ei sitten pysty korjaamaan muuta kuin istuttamalla uusia taimia. Ja sitten semmonen asia, että niin kaikille kanavan tilaajille niin suuri kiitos, että olette tilannut kanavan ja toivon mukaan nyt on ollut erittäin mielenkiintoisia videoita. Koitetaan niitä sitten aina tehdä, kun semmosia hyviä kohteita tulee, että niin mä rupeen niitä sillain tekemään, että niin että pakko saada joku video, että niin pysyisi sitten katsojillakin semmonen mielenkiinto. Mutta ei tosiaan niin kaikille tilaajille niin suuri kiitos. Ja
Sitten mä semmoista tätä ajattelin nyt tästä YouTubesta, että kun itse on aikanaansa näihin mettätöihin lähtenyt ja isolla vesurilla, vesuri oli melkein yhtä pitkä kuin käyttäjäkin, niin sillä sitä on aloitettu metsätyöt. Ja onnes oli sitten semmosia ihmisiä, että jotka oli ollut jo mettässä, mettätöitä tehnyt ja niiden kanssa kun pääsi työskentelemään, ne opetti. Niiltä sai semmoista kullanarvoista tietoa, mitä ei mistään, niin oppikirjasta sitä ei saa, se käytännön kokemus, niin se on hirveän tärkeä näissä metsätöissä. Ja mä sitten joskus sitä ajattelin, että kuinka sitä omaa hiljaista tietoa välitetään eteenpäin, niin onnes on nyt tää YouTube tullut. Tässä sitä voi sitten kertoa. Tämähän on vaan mun oma kokemukseni. Jokuhan voi sanoa, että tää tyyppihän kertoo pelkkiä satuja. No, se on sitten jokaisen itse kuunneltavissa ja ymmärrettävissä, että mitenkä sitä tietoa, mitä mä oon täältä metsästä kertonut, niin miten siihen pitää reagoida ja sitähän voi sitten soveltaa. Niin mä oon itekin tehnyt. Mä oon ite kattellut kans noita YouTube-videota kattellut ja mä ajattelin, onpas tossahan on tosi hyvin. Tää tyyppi on hyvin tehnyt, että niin vois ite tehdä samalla lailla tai jos sitä pikkusen muuttaisi. Se on tässä niinku semmonen tärkeä juttu, että niin koitetaan viedä sitä hiljaista tietoa eteenpäin, kun sit on sitten vähän huono tonne oppikirjoihinkin tuoda, mutta täällähän niitä katsojia löytyy ja tännehän niitä voi sitten laittaa rajattoman määrän. Mutta kaikille katsojille kuulkaa hyvää syksyä. Mulla riittää vielä täällä tehtävää vaikka kuinka ja paljon, että niin kyllä täällä vielä monta tankillista saa sahata ja taimikoita on hoidettavina, mutta hei, pysykää kanavalla ja toivon mukaan nyt oli tääkin sitten mielenkiintoinen video ja kuten Ripet Films toteaa, kyllä tästä hyvä tulee, ainakin tästä taimikosta. Morjes!